Virve Rostin uusi soloalbumi vuosien jälkeen on Viki Rock Vol. 1. Tämä on osittain paluu juurille, mukana runsaasti 70-lukuhenkistä jytää. Virve Rosti, ovatko jotkut näistä laulusta kulkeneet sinun mukanasi jo pitkään? Eli lauloitko omilla keikoillasi esimerkiksi Susi Quattroa aikojen alussa? Kyllä, mä lauloin jo ihan ensimmäisenä kesänä Danisossa vuonna 1974 lauloin. Potpurinossa oli parikin Susi Quattro-kappaletta, tämä 48 Grass, kun Note 52 oli siinä. Ja Can the Can myöskin. Joo, miten nämä kappalet ovat valikoituneet? No, kaikki sai alkunsa siitä, että minä hankin Huutonetistä kaikki 126 kappaletta toivelauluvihkoja, sen koko sarjan. Mm-hmm. Ja sieltähän löytyy vaikka kuinka paljon kaikki hyviä käännöksiä, jotka on jäänyt ihan täysin unholaan. Ja mä ajattelin, että sieltä lousi ensimmäisenä esimerkiksi tämä Salapoliisin poika, tai Salapoliisin tytärhän, se on alkuperäiseltä nimeltään Jouko ja Kostin levytys, Son of the Preacher Man. Mä ajattelin, että se pitäisi tehdä ehdottomasti uudestaan naisella olevana, koska sen alun perin teki Dusty Springfield. Samoin sitten Kirkan tekemä rollaribiisi It's All Over Now, kaikki nyt ohi on. Mitenkäs nämä toivelauluja ja vihkoset, niin onko niillä suora sukulaisuus noihin toivelauluja kirjoihin, mitä on kanssa myyty paljon? Mä en itse asiassa tiedä. Vihkoissa on vaan ne tekstit. Näissä kirjoissa on myöskin nuotit, mutta kyllä mä luulisin, että siinä vähän niin kuin sinne sama asia on ajettu takaan. Toki mulla on kyllä kaikki ne kirjatkin. No kenen kanssa biisilistaa käytiin läpi sitten? No bändin kanssa. Itse mä olen, itse tietysti niitä silleen miettinyt sitten keikkabussissa bändin kanssa ja nyt sitten Ile Vainion kanssa levyyhtiössä sitten ihan viimeinen silaus tehtiin. Tässä levyteossa on ollut mukana yhtenä henkilöä tämmöinen Kuja Salmi, legendaarinen hahmo, jonka nimi putkahtelee esiin aina silloin tällöin, kun puhutaan juurevasta rock'n'rollista. Niin millainen tyyppi tämä kaveri oikein on? Kukaan ei tunnu tietävän. Kuja on menneisyyden vankien rumpali. Hän myöskin laulaa meillä keikoilla ja on erittäin monipuolinen musiikkimies, hyvin vaatimaton. Hänellä on tuolla Lahdessa iso studio, Kujalandia nimeltään. Ja siellä ollaan saatu tehdä töitä sille rauhassa ajan kanssa, eikä ole tarvinnut katsoa kelloon. Mm. Levyllä soittaa nippu tunnettuja muusikoita. Miten tämmöinen porukka on yleensä saatu samalle levylle? No kun me ollaan niin kauan alalla oltu, niin kaikki tuntee, jokainen tuntee jonkun ja esimerkiksi sieltä on Anssi Tikamäki, on Kujan kavereita ja on saatu sillä tavalla levylle. Ja Laura Voutilainen on taas mun tuttu. Mä oon laulanut itse Lauran levyllä taustoja, niin nyt Laura pääsi sitten kostamaan ja tälleen on niin kuin muotoutunut. No kun levyä purkitettiin, oliko studiolla koko remppa yhtä aikaa vai käytitkö sä laulamassa valmiiden taustojen päälle? Ei, kyllä siellä osa pohjissa tehtiin silleen, että kaikki oli paikalla, bassorummut, kitarat ja kiipparit. Ja se kyllä niin kuin kuuluukin siitä, että se ei ole mitään konemusiikkiin käytetty. Kaikki ihan oikeita soittimia. Kuorot tehtiin sillä lailla, että kaikki mimit oltiin samalla aikaa. Että jokainen lauloi samaan aikaan, että kukaan ei laulunut sitä omaa ääntänsä omaan aikaan. Eli tämmöinen niin studio live meihin. Ja sitten puhaltajat tuli tietysti omana ryppäänään ja sitten viulut on tehty omana osuutenaan ja näin, mutta sellaisena isona Phil Spector-maisena mattona sitä ei kuitenkaan ole tehty. No tämä on volyymi 1. Voidaanko olettaa, että suunnitelmissa on myös volyymi 2? Kyllä, voidaan hyvin voimakkaasti. Kyllä Ile on näin lupailu, että vuoden päästä olisi volyymi 2 tulossa ja mulla on ihan mielettömästi annettu uusia ehdotuksia ja mulla on itsellä pyörii päässä koko ajan kaikki kivoja biisiehdotelmia. Olettaa voi, että näitä uuden soloalbumin kappaleita kuullaan myös keikoilla. Joo, kyllä, koska tämä on semmoista materiaalia, mikä sopii hyvin saumattomasti menneisyyden vankien ohjelmistoon. Niin kyllä meillä tulee keikoilla näitä soimaan.